Tervetuloa. Tästähän se lähtee ja Hämeenkyrön urheiluautoilijat on merkattu papereihin järjestäväksi seuraksi, mutta kyllä täällä kun kävelin, niin tuttuja on pitkin poikin ja vahvasti Nokiakin on myöskin mukana ja on tää mukava, kiva paikka. Itsellä on tosiaan aika kauan, kun on viimeksi tällä radalla viipahtanut joka mies autonut. No niin, keskeltä sieltä, Stennohonenko sit lähtee. Ja nyt on kyllä Tenhosella nyt matkustaa ja nyt tulee vähän paukkua ja kaatohan siitä tuli ensimmäisen kerran tänä päivänä. Tarpeeksi kun sitä yrittää, niin onnistohan se. Siellä ollaan kärkipaikalle, sinne menee Ikä Heimosen Rolle ja Kiviranta ei pääse sieltä, on nelospaikalla ja näin sitten sireenikö sieltä tulee ja Haasia. Mikäs sieltä sitten yhdelle kuljettajalle tuli? Toimisto nyt on vähän kyllä, nyt on jäänyt mottiin tuolla takakaarteella. Ei ole peliä vielä pelattu, puolitoista kierrosta vähän vajaa. Pikkusen ajaa ja nyt tullaan jo kahdella pyörällä. Lähtikö sieltä rengas irti kakkospaikalta? Kyllä, eli koko systeemi, korttasvanteen, pultit ja se oli 4.3 Mikko Tonttilan vuortilla ja näin kakkospaikalle. Setälä ja nyt onkin Koivisto ihan uuden tilanteen. Löytyy karamellia ja jotain pientä purtavaa kahvia, mehua, teetä ynnä muita. Ja näin liikkeellä sitten ollaan kärkipaikalle suikkari. Ja sitten lataa Saarella Miikka ja sitten 4, 5. Pitää mä vielä varmistella, mennä itsekin käsin seisomaan, pystyy varmistamaan numeroja kyllä vain. Se on jo pikku mustaa oltsia, niin kuin oli tuossa pari vuotta sitten ja se oli Kutlas nimeltä ja nyt on vähän hankalempaa, karempaa. Ja mikäs siellä 5.3 Kotasen Raunolla oikein rengas vipottaa ja Viitasella ei enää vipota, se on nimittäin se jäi nalkkiin ja kyllä siellä Kotasella ja näyttäisi Viitasella olevan nyt sellainen tehtävä, että pahapa tuolla on enää mennä. Vitospaikalla on Kaleniuksen Aino. Konekuski, joka Retulassa asustelee, Ainolla on ikää 23 vuotta, harrastanut 6 vuotta joka mies autoilua ja muistelen, että Aino on välillä tuolla rallinkin puolella ollut mukana kartturihommissa ynnä muissa. Paikalla Sireeni ja kolmas paikka Honkakankaa hallossa ja nyt lähtee Kaleniuksella käsistä laite, Höglundi jää samaan pakettiin. Viidenneksi ja ykköseksi menee Koski, kakkospaikalla on toinen Koski, eli on Valtteri Koski kärjessä, Tiko Koski on kakkospaikalla. Ja siellä jäädään nalkkiin kaksin kappaleen ja näin tulee Jari Friiko ja kuljetusekyöppel. Ja nyt on mukana kaverit, Pälkörissä oli ykkösiä ja kakkosia. Majanmäki Kalli olivat lähtövoittaneita, Mattila Aalto kakkosia. Ja sitten mennään Kallion kärkeen Mattila vieressä ja nyt Mattila kaataako autonsa, kaataa noin. Ja Mattilalla siinä lähti yksi voittajakandidaatti ulos ja hänet pelattiin pois. Mattila ei jatka enää tänään, ei missään muodossa tässä luokassa, vai 3 jatkaa. Ja nyt kärkikin matkustaa, aha, ja siellä mennään sitten vähän reippaamminkin, mentiin koko vallin yli. Enpä nähnyt kukaan oli asialla, mutta näinhän siellä on naaraan sopia tämän lähdön jälkeen. Kolmas paikalla Netta Kotto ja Rintarinnan nelos paikalta sieltä tullaan. Kääntäkää nyt hyvät miehet, siinä käy juuri noin, että ei mun kumpikaan halunnut kääntää. Ja nyt ollaankin vatuissa, on pikkusen volyymia pois, niin se varmasti se on nyt muuttunut jostain syystä. Itse pyrin samaan ääneen puhua koko ajan. Ja Hassi ja kärkipaikalle menee Perätalo. No niin, ups, ja Välimäki kaataa autonsa. Ja nyt on Ketarat vinossa, siellä myöskin Tenhonen. Siellä on tassut sisälle päin molemmin ottajille. Yksellä kiire tuossa välimatkaa. Se pitäisi keinolla millä hyvänsä ottaa kiinni. Ja mitä siellä sitten tapahtuu? Valtteri Aalto ja Xaras, olen vaan Santte Timperi. Missä se on sitten Honkakangas? Hän on vitospaikalla, meni vähän pasmat sekaisin. Ykkösenä se on nyt sama kummassa kuin päässä Leeti luomaan tässä vaiheessa nelospaikalta ja nyt lähtee Atte Kilströmillä vähän käsistä tuo touhu ja pyörähtelee. Ja mikä ratkotaan, jompikumpi menee semifinaaleihin, jompikumpi menee keräilyerä lähtöihin ja nyt nousee Kuusela kolmospaikalle näin. Timperi ottaa kärkipaikan ja Kilströmi menee kakkospaikalle, kolmospaikalla Virtasen, Pinto, nelospaikalla Kalenius ja sitten tulee Iltanen.
Ja nyt lähtee kyllä timperi ja nyt lähtee vähän rajommin ja se on 6-7 kierros takaton kautta niin, että jusahtelee ja siellä varmasti nyt pitää käydä katsoa, että Santulla on kaikki ok, kärkipaikka jatkaa. Minttu on nyt, meni vähän tuonne penkan päälle, mutta Mintulle on jatkopaikka luvassa, hän on. Tekee pientä välimäkiä ja A-finaaliin. Sinne menee Kielströmmi sekä numerolla 5 Salminen. No niin, arvoi siinä voitetaan, mutta pahuksen helposti hävitään itse kullakin jokkiradalla ja se täytyy joskus muistaa, mutta kyllähän näillä jokaisella varmaan ohella kutosella tässä vaiheessa. Ja kaikki on valmista ja näin valo palava, kun sammuvat lähdetään liikkeelle ja näin liikkeellä ollaan. Valtteri Koski sieltä tulee ja Rolle Ikäheimonen vierekkäin rintarinnan. Petteri Koski on kolmas paikalla. Ei ole enää vaan kolmas paikalla. Sinne menee Niko Mattila. Nelos paikalla on Kielströmmi. Vitos paikalla nousi ja Petteri Koski. Ja sitten 3-2 Sami Jokinen. Jokinen, joka jää kättelyssä, hän on kutos paikalla. Ja näin Ikäheimonen sieltä on tulossa ja on kärkipaikalla. Eli näin, Rolle Ikäheimonen on ykkösenä, kakkospaikalla on Valtteri Koski, kolmas paikalla on Mattila, Kielströmmi nelosena, vitos paikalla on Koski, ja sitten Jokinen, hän on tässä vaiheessa hyvin ottanut pakettia kiinni, pikkusen meni yli yrittämiseen, ja se jälleen, se maksaa metrejä, näin, Petteri Koskeen nähden, se on 30 metriä, 1,5 kierrosta meillä on matkaa ruutulipulle, ja tilanne on hyvin samanlainen, Ikäheimonen, Kosken, Valtteri, tuo välimatka, se on pysynyt hyvin samana. Ja mikä se on sitten Valtterin ratkaisu kakkosena? Tuo hopeamitalli, se on ikään kuin tulossa jo kotiin. Lähteekö pelaamaan tuplaa tai kuittia? Kolmas paikalla on Mattila ja nelos paikalla. Siellä on Kielströmmi, Petteri Koski vitasena, kutos paikalla, Sami Jokinen. Ja sitten lasketellaan viimeistä kertaa. Ja näin Ikäheimonenkin lyö kaikki, mikä lompakosta löytyy. Ja tuo välimatka, se vaan nyt pikkusen kasvaa Valtteri Koskeen nähden. Tosin Valtterillakin saattaa olla tuo varmistaminen. Hopeamitalli, se on hyvä mitalli näissä kinkereissä. Ja varmasti se on haluttu myöskin Koskelle ja näin. Onneksi olkoon Rolle Ikäheimonen, Päijät-Hämeen uuaa, päivän voitto. Päivän kakkonen Valtteri Koski lukion uuaa. Päivän kolmonen Niko Mattila Kokemäen urheiluautoilijat. Nelonen Esa Matti Kielström Hämeenkylän urheiluautoilijat. Viides Petteri Koski Nokian urheiluautoilijat. Ja kuudes Sami Jokinen Lappajärven urheiluautoilijat. Tämä on teidän hoidossa. Ja 10 sekunnin taulu. Ja näin liikkeellä ollaan. Mitäs Kielströmmi tekee? Pääseekö ulkoa leikkaamaan sisälle? Ei pääse. Ja nyt on ahdasta. Nyt on tosi ahdasta. Tuo oli vähän aistittavissa. Kärkipaikalle menee Samuli Saarela. Kakkospaikalla on Vatajaniemi. Kolmas paikalla Kallio. Kaikki pääsevät jatkamaan vai pääseekö Saarela jatkaa vai toteako, että se oli siinä? Nyt ei voi tosta ajeta. Ja sinne Saarella jää. Kielströmmi pystyy jatkaan, mutta on kyllä arvottoman kaukana. Hän on vitospaikalla. Ja missä se on sitten Puttonen, niin tämä Puttosen Samikin. Hän on upeita osituksia tehnyt tänä päivänä. Ja nyt tulee Sladissa tuolta kilpailijalle numero 88. Vilppi lähtö. Hän tulee sijoittamaan lähtönsä maaliin saapuneista meiseksi. Jotenka Jesse Kallio, hän on kakkospaikalla. Puttonen on kolmospaikalla. Ja Kielströmmihan on noussut nelospaikalle. Ja vitospaikalla maaliin saapuneista on Vatajaniemi. Eli kärki siellä on Samuli Saarela. Saarela on jo tulossa ja kakkosena olevalla vielä Vilppira sitten. Eli kyllä tämä nyt Saarelan laariin sataa täysin mitoin. Ja tuo välimatka se vain kasvaa hetkeltä. Puttonen tulee sitten kakkospaikalla ja nyt lähtee Kielströmmi hakemaan ulkopuolelta latua ja viimeiselle kierrokselle lähtee Kielström kilpailijalle numero 70. Mustavalkoinen lippu, mustavalkoisen lipun syynä perään ajo. Ja Kielström nousee pykälää ylemmäksi, hän on jo kolmospaikalla. Kuka olisi uskonut, oli kutospaikalla kun lähdettiin.
ja kilpailijalle 70. Musta lippu syynä 2 kertaa mustavalkoinen lippu. Näinhän on A-finaalin 6. Viidenneksi nousee Miikka Saarela. Ja päivän voittoon tulee Samuli Saarela, Sastamalan autourheilijat. Päivän 2. Sami Puttonen. Päivän 3. Esa-Matti Kihlströmmi. Päivän 4. on Vilppi Lähdön ottanut kuljettaja Janne Vatajaniemi. Päivän 5. tänä päivänä Miikka Saarela. Ja 6. on kilpailija numero 70, Jesse Kallio. Ja 10 sekunnin taulu. Nyt ollaan lähettäjän käskyvallan alaisena, valot palavat. Ja kun sammumat, lähdetään liikkeelle. Ja näin liikkeellä ollaan. Siellä on Koski. Ja sitten on Ikäheimonen. Ikäheimonen menee kärkeen. Koski on 2. Nyt oli jo lähellä tuo Kosken haasta. 3. paikalla Korhonen. Jokinen on 4. paikalla. Suikkari on 5. paikalla. Ja nousi. Ja Kettumäkihän on 6. paikalla. Ja mikä siellä suikkarille? Nyt jäi latu auki ja pyörähtääkö siellä 1? Kuka se on? Ja kärkikö vaihtuu? Sinne nousee Valtteri Koski. Ja näin Rolle Ikäheimonen nostaa 2. paikalle ja Rolle yrittää kuitata. Ei onnistu. 3. paikalla suikkari, Jokinen 4. paikalla, 5. paikalla Kettumäki. Ja se oli Korhonen, joka tuolla pyörähti. Suomessa välissä aletaan Norren maali ja kyllä siellä nyt Kosken kehoilta, joka nyt on peukot varpaa. Kaikki on yhtä aikaa pystyssä. Ihan helppoa tuo voitto ei tule olemaan. Hyytyykö Ikäheimosella laite? Kilpailijalle numero 65, musta lippu. Musta lipun syynä päälle ajo. Näin Mika Suikkari, hän on 6. tänä päivänä. Ja siellä on Ikäheimosella nyt on pieniä ongelmia. Jokinen nousee jo 2. paikalle. Ja Ikäheimonen sipahtaa 3. paikalle, Kettomäki on 4. paikalla, 5. paikalla on Korhonen. Ja nyt vaihtuu jälleen tilanteen ja vaihtuu kyllä Ikäheimosen kannalta huonompaan suurtaan. Kettomäki nousee 3. Korhonen on 4. paikalla ja Ikäheimonen on tänä päivänä 5. Suikkari keskeyttää. Se oli se musta lippu, näinhän se täytyykin olla nimittäin, jos toisen notan tuo musta lipun noudattamatta jättäminen, niin silloin olisi tuloksistakin ulkona ja sitä ei suikkari missään nimessä halua. Valtteri Koski, onneksi ollut Nokia Lukua, päivän 1, päivän 2 Sami Jokinen, päivän 3 Ville Kettumäki, päivän 4 Janne Korhonen ja päivän 5 Rolle Ikäheimonen, päivän 6 on Mika Suikkari. Ja näin liikkeelle lähdetään Viiti Luoma 2. radalta ja kyllä sai nappi lähden, ottaa kärkipaikan, on 3 automitan erossa. Rautiainen vetää välistä 2. paikalle, Elias Kihlström on 3. paikalla. 4. paikalla Linnikko, sitten tulee Salminen ja Saku Kalenius on tässä vaiheessa 6. paikalla. Saman tien lähtee Jonne Rautiainen haastaa ja siellä jätettiin sisällä tuauti auki ja Rautiainen nousee 2. Samasta uunista tulee Linnikko sisälle, ottaa 2. paikan, näin 3. paikalle tipahtaa Veeti Luoma. 4. paikalla on Kihlströmmi, Kihlströmmin takana 5. paikalla Salminen ja sitten tulee Kalenius. Kärjessä Rautiainen, 2. Linnikko ja nyt näyttää, että tämä 2. tulee ratkaisemaan voiton ja pyörähdys se tulee Veeti Luomalle. Tuleeko sitten Veetille joku tekniikkapuolen ongelmakin enemmän ja Saku Kalenuksellakin. Siellä on vasen eturengas tyhjä. Ei ole Kalenuksella ensimmäinen kerta, kun rengas tänä päivänä tyhjäksi menee. Se on 2 kertaa aikaisemminkin mennyt. Kalenius nousee 5. paikalle. Jonni Rautiainen nyt on karkumatta. 1 kierros on jäljellä ja hopeesta taistellaan. 2. paikalla Linnikko 3. Kihlströmmi ja 4. paikalla on Salminen. Keskeytys on tullut Veeti Luomalle, hän on tänä päivänä 6, niin tämän kierroksella on ohitettu, se on keskeytysmerkintä. Ja näin 2. pisteelle viimeistä kertaa. Lähinnä Linnikko Kihlströmmiin tuo tilanne, se nyt mietityttää, kumpiko ottaa hopeamitalin. Siinä oli jo aivan lähellä Kihlströmmi,
Ja tuolla suora pienellä tykkäsellä siellä tulee jälleen eroa. Viimeiselle kierrokselle on lähdössä Kalenius ja kärki on tulossa. Jonni Rautiainen, kasvilanurheiluautoilijat. Nuorten luokan voitto, onneksi olkoon. Päivän kakkonen Kasper Linnikko, päivän kolmas Elias Kilströmmi, nelonen Jarno Salminen, vitonen on Saku Kalenius ja kuudes tänä päivänä on Viitin Luoma. Ja näin mennään päivän viimeiseen lähtöön. Nyt on minun vuoroni kiittää. Kiitokset järjestävälle seuralle, kiitokset kaikille ja myöskin kiitos oikein mukavalle, kivalle yleisölle. Lähtö 17, naisten A-finaali lähtö, rata 1, 44. Tiia Fallila, Kokemäen urheiluautoilijat, LVIHH, Haapaniemi Fiat. Fallila, hän on ainut kuljettaja, joka on ajanut pelkkiä voittoja, pari tolppamerkintää. Kakkosrata numerolla 3, Vivian Pasuri, Koriveneseen urheiluautoilijat, Retureini Fiat, Vivianin sarja 3 ja 1. Ja Minnan sarja, se on 4 lähdön mittainen, 4-1 ja 40. Linda Mansikkamäkiä, Itsan urheiluautoilija, kuljetus JT Opel, 3-3 sekä 2 Linnan sarja. Ja näin liikkeellä ollaan. Ja Fallilalla, siellä on jo eturenkaakin ilmassa ja nyt lähtee Rapelasta Liinamaalla. Ja sitten menee Mansikkamäki samaan pakettiin, kakkospaikalla on Minna Ulmala. Nousi ja tuolta sijoitun lähdöstä kolmospaikalla on Vivian Pasuri. Ja sinnekö jää Liinamaa sitten vai jääkö? Ei jää, molemmat siellä vähän vekslailee, mutta voitosta eivät enää. Ei aja Liinamaa, ei aja Mansikkamäki tänä päivänä. Ja kärki on tulossa Fallila ja hyvin on saavuttanut tuolla Ulmalan. Mansikkamäelle tulee keskeytys ja hän on tänä päivänä 6. Ja Ulmala, hän ilmoittautuu voittokamppailuun. Bronssista tappelee 2, ne ovat Teija Kaukola, Vivian Pasuri. Ja puolessa välissä ollaan. Ja yksi on vielä tulossa, se on numero 50, Hanna Liinamaa. Ja tuo vitossijoitus lienee Hanna Kohtalo tänä päivänä. Kärkipaikalla Tiia Fallila, kakkospaikalla Ulmala. Ei ole isoa rakoa, se ei paljon. Välillä se kasvaa 10 metrin mittaiseksi. Sen jälkeen Ulmala ottaa kiinni, nyt on 5 metriä väliä. Sen sijaan tuo kolmas paikka nyt on ratkaisua tullut Kaukolan eroksi. Kaukola on karistanut Vivian Pasuria ja Pasuri on nelospaikalla. Ja nyt Vivian vähän Pasurikin matkustaa. Onko siellä jotain ongelmia ohjauspuolella? Vähän niin kuin näyttää, että onko rengas mennyt tai jotain vastaavaa. Joo, kyllä siellä oikea takarengas on rikki. Ja näin viimeistä kertaa alakaarteelle Fallila on kärkipaikalla ja viimeiselle kierrokselle on menossa Hanna Liinamaa. Ja nyt on Fallila tulossa, pystyykö sieltä vielä haastamaan Ulmala? Ei pysty, se jää lähelle ja Fallilalle voitto, onneksi olkoon. Päivän 2. Minna Ulmala, päivän 3. on Nea Kaukola. Ja 4. tänä päivänä Vivian Pasuri, päivän 5. on Hanna Liinamaa. Ja Linda Mansikkamäki on 6. Jälleen on Kokemäen urheiluautoilijoilla. Heillä on majapaikka tuolla risteenradalla Kokemäellä ja seuratilan tyylinä on. Ja seurahistorialle, että aina kun voitto tulee missä luokassa tahansa, on kakkokahvit. Ja nyt Fallilalle, nyt tulee sitten tiistaina kerhoillasta jälleen kakkokahvit. Siitähän on kokemäkeläisille tullut taakkaan, se on joka tiistain kakkokahvitus. Se oli siinä, ajakaa. Siinä on Liinamaa, Kuusela on kolmospaikalla. Ja Perätalolla siellä on molemmat renkaat, nyt sojottaa vähän väärään suuntaan. Ja Nettakontollakin ei sielläkään ihan helpporasti ole, nimittäin siellä on myöskin renkaat vähän. Nyt on vähän enemmänkin noita eturengasongelmaa tässä lähdössä. Ja Nettakulttu kyllä tulkitaan keskeyttäneeksi, kun kierroksella ohitetaan. Pasurihan ja isoissa kisoissa oltiin. Ja tänä vuonna 2023, naisten Suomen mestaruus pronssia, eli on hallitseva pronssimitalisti. Olemassa ei tuota autoa, sitä viedään vähän piikkikalustolla pois, hän oli 5. Ja tuossa muuten se ei ollut Liinamaa, mitä puhelin, hän oli 2. meni musta. Ja vielä muistin virkistykseksi, 1-2, he ovat A-finaalissa. 3, 4, 5 menevät sijoituserä lähtöön.
ja kutonen tippuu sitten pelistä pois.